Jep, pyörii. Minä olen Jari Sarasvuo ja haluan sanoa täydestä sydämestäni Suomi says welcome. No, sanat ovat halpoja, mutta teot, ne ratkaisevat. Vieressäni istuu Johanna Kerovuori. Hän on yhteisöllisen asumisen johtava asiantuntija, arkkitehti. Johannalla on asiaa. Joo, hei. Mulla on sellainen 284 talo Tampereen Pispalassa ja mä toivotan sut sinne asumaan tervetulleeksi meidän yhteisöön. Tähän liittyy Johannan henkilöhistoria, nimittäin vuoroin vieraissa, eikö niin? Sä olet ollut siellä Syyriassa. Joo, mä olin 9 vuotta sitten käymässä siellä ja mulle osoitettiin tosi paljon vieraanvaraisuutta siellä ja nyt mä voisin osoittaa sitä takaisin. Johanna Kerovuori ja Jari Sarasvuo sanovat Suomi says welcome. Tervetuloa tätä yhteiskuntaa rakentamaan.